Eli seuraavassa näytän, miten PowerPointilla voi kuvata ruudulla, tietokoneen ruudulla tapahtuvia tapahtumia videoksi. Tämä menetelmä ei tallenna videokuvaa, mutta ottaa kyllä haluttaessa äänen talteen. Mene lisää välilehdelle PowerPointissa ja sieltä mediatiedostoista löytyy ainakin siis uudemmissa PowerPointeissa näyttötallenne, lisää näyttötallenne toiminto. Kun sitä napauttaa, tulee tämmöinen valikko, josta voi valita äänen kursorin päälle tai pois. Voi valita koko ruudun alueeksi tai vain osan siitä ja sitten käynnistää tallenna. Ja alkaa tämä tallennustoiminto pyöriä tuon lähtölaskennan jälkeen. Jos mä käyttäisin tätä ja tarvitsisin jotakin piirustustyökalua, whiteboardia, niin mä käyttäisin kyllä Microsoftin OneNotea tässä, mutta muitakin varmasti on. Eli pienellä piirtopöydällä tekisin, mitä tekisin vähän samalla tavalla kuin tällä siirtoheittimellä voi tehdä, tai mikä sen nimi nyt sitten onkaan. Tässä on mielenkiintoisia lisätoimintoja. Tällä voi tehdä esimerkiksi muotoja, kaavioita, voi piirtää nopeasti ja tämä on tosi hyvä havainnollistamisen väline. Vastaa siis niin kuin valkotaulua. Tässä on myös joitakin matematiikkatoimintoja. Jotka toimii, en tiedä miten hyvin, mutta tällaisia ikään kuin apuneuvoja, en tiedä näiden käytettävyydestä. Kyllähän nämä kaikkea jännää osaa tehdä. Ratkaisun vaiheet. Vähennä 8 luvusta 16 saadaksesi tuloksen 8. 8. Näin. Ja sitten kun on valmis, niin painetaan vain lopeta ja ohjelma siirtyy takaisin tuohon dianäyttöön. Ja nyt tähän diaan ilmestyi tämä meidän video. Ja tämä video on nyt ihan käyttövalmis. Voi tietenkin suurentaa koko ruudun kokoiseksi. Tallennustoimintasi kyllä. Laittaa pyörimään sitten äänen kanssa tai ilman. Ja siis näyttää tavallisen PowerPoint-esityksen osana. Tässä on semmoinen mielenkiintoinen toiminto, että hiiren oikealla painikkeella tulee tämä valikko näkyviin, niin täällä on tällainen vaihtoehto kuin tallenna media nimellä. Eli tämän videon voi ikään kuin tällä toiminnolla ottaa välittömästi irti tästä PowerPointista ja tallentaa sen MP4-videona. Eli tämä tekee tästä toiminnosta tosi kätevän, nopean, simppelin. Mutta tosiaan omaa kuvaa siihen ei tule, äänen siihen saa.